rekkikammo iskee. Oris. Yritetty monipuolistaa ja kyllä siinä vähän on. No kaiken vaikein vittumaisin se eka. Tavarelma. Ei yhtään mitään. Tää on niin erilainen. Jos teille tulee jotain breikkejä, älä lyö kapuloit missään vaiheessa yhteen. Jos tulee mitään, ei kuulu mitään ylimääräistä. Sitten aina jos tulee joku breikki, niin anna peltiä suoja loppuun saakka. Markki soittaa. Näin helppoa se on. Niin.